Hej, jag heter Oona Mertoniemi, jobbar som pedagogisk beredare på Hanaholmens kulturcentrum i ett projekt som heter Svenska nu. Min främsta arbetsuppgift är att göra läromaterial för svenskundervisningen i finskspråkiga skolor. Och sen så ser det till att Svenska nus skolbesök är relevanta för svenskundervisningen. Och mun kielipolku oikeastaan alkoi kielikylvystä. Mä aloitin kielikylpy esikoulussa ja jatkoin siitä sitten peruskouluun kielikylpyluokalle. Ja peruskoulun jälkeen kävin suomenkielisen lukion ja sen jälkeen lähdin lukemaan pohjoismaisia kieliä yliopistoon. Sieltä valmistuin sitten ruotsin aineenopettajaksi ja sen jälkeen on ollut töissä sekä ruotsin opettajana että kielikylpyopettajana. Mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä oon saanut käydä kielikylpyluokalla koulua. Se on antanut mulle ihan hirveästi, ennen kaikkea rohkeutta puhua kieltä, jota ei välttämättä ihan osaa täydellisesti. Sen lisäksi se on myös innoittanut mua opiskelemaan muita kieliä. Mun viesti nuorille on, että lukekaa kieliä, valitkaa kieliä rohkeasti. Käyttäkää niitä rohkeasti myös ulkomailla. Kaikissa tilanteissa te ette ikinä tiedä, milloin teillä on niistä hyötyä. Ja ennen kaikkea puhukaa, vaikka tekisitte virheitä. Ei ole mitään väliä, vaikka sanotte vähän väärin. Tärkeintä on tulla ymmärretyksi.